Siis 3,6... Onks tää nyt sama nainen? 3,6 miljoonaa seuraajaa! Mitä? Video pyörii, niin pieruvitsit vähemmälle. Mä oon Rantamaa Aleksi ja random parit showta tässä tehdään ja aika jännät paikat kyllä. Katsotaan mihin tää vielä menee. On kyllä. Mä oon siis Joalin Loukomaa. Tosi monelle varmaan uusi nimi, mutta ihan täysin suomalainen. Ja joo, jännää. Itse mä odotan innolla kuulla, että mitä sä oot musta sanonut. Apua. Jännää. Oh my god. Okei. Ei oo tuttu henkilö, ainakaan pelkästään kuvasta. Apua, lukeeko täällä jossain jotain? Okei. Aleksi Rantamaa. Pitäisikö mun tietää, kuka on Aleksi Rantamaa? Pitäis varmaan. Anteeksi. Näyttää nuorelta. Vähän tosta jotain naarmuin nenässä, eli varmaan tykkää niinku tehdä kaikkea, puuhastella asioita. Kiva toi korvajuttu, mä en koskaan pystyisi tekemään noin, eli myös aika hyvä, niin kun, varmaan tosi hyvä heittäytyy asioihin. Näyttää erittäin heittäytyvältä ja helposti menevältä ihmiseltä. Paljon naarmuu kanssa tänässä, eli varmasti tykkää niin kun liikuntaa, seikkailla, mä tiedän. Varmasti, jos joku pyytäisi retkelle, lähtisi heti mukaan. Tässä on joku mikrofoni, eli musta tuntuu, että hän myös tekee varmaan jotain podcasteja. Eli varmaan aika niin kun puhelias ihminen myös. Aleksi myös näyttää siltä, että hän tykkää puhua paljon. Mä en tiedä, mulla tulee semmoset vivat. Mulla tulee tosi hyvät vivat. Musta tuntuu, että me voitaisiin tulla tosi hyvin toimeen. Hiukset näyttää hyvältä, niistä pidetään huolta. Eli myös on niin kuin, tai hän tykkää varmaan myös pitää itsestään huolta. En muista mistään. En mä tiedä, voi olla, että mä oon nähnyt jossain. Mä en oo ihan varma. Anteeksi Aleksi, mutta mä en tiedä, kuka sä oot. Erittäin mukava. Tulee varmasti kaikkien kanssa toimeen. Tykkää viettää aikaa yksin. Tykkää viettää aikaa kavereiden kanssa, mutta tarvii aina sen niin kuin oman yksinäisyysajan. Että voi silleen lataa vähän sosiaalipattereita, paristoja, energioita. Varmaan tykkää aika paljon niin kuin melkein kaikenlaisesta ruuasta. Ehkä matkustanut jonkun verran, varsinkin jossain Aasiassa. Mä sanoisin, että hän on asunut koko elämänsä Suomessa, kasvanut Suomessa. Hänellä on sisko, 1 tai 2 siskoa. Tällä hetkellä asuu yksin, mutta on tyttöystävä ja on suunnittelemassa muuttua yhteen. Erittäin sosiaalinen, joo, erittäin sosiaalinen ja helposti lähestyttävä. Tykkää työstään, joo. Mä en tiedä, mitä hän tekee työkseen, mutta musta tuntuu, että hän tekee työkseen jotain, mistä hän tykkää erittäin paljon. No oho, siis varsinkin toi loppu meni niinku aika nappiin. Sisko löytyy ja itse asiassa 2 veljeä. Joo, olen kasvanut Suomessa, enkä ole oikein niinku matkustajatyyppiikään. Ja kyllä, tykkään duunistani. Olen siis Yleisradion toimittaja. Ja teen sitten Yleisradion alla YouTuben kontenttia ja podcastia ja live-showta ja kaikennäköistä muuta tämmöistä vastaavaa. Ja juuret niin tämän median saralta on YouTubessa. Eli olen siis oikeastaan nykyinenkin, mutta kind of ex-tubettaja. Että omalla kanavalla sitten tossa joskus 2014 pintaan niin tuli tehty aika paljonkin kontsia. Oletko siis kovin heittäytyvä ihminen? No vai onko se sellainen, että sä pysyt mukavuusalueella? Gazelien biisissä sanotaan, niin totta tus, mä oon imus. Eli kyllä niin aika harvoin, jos niin joku idea tulee, niin aika harvoin mä siitä kieltäydyn. Että vaikka olisi aamulla 6 töitä ja jengi kysyy 9, että lähdetäänkö, niin ilta 9, että lähdetäänkö, niin kyllä 9/10, niin kyllä mä oon messissä, oli se sitten mitä tahansa. Että mulla on ollut semmoinen asenne, että ei sitä siinä kuolinpedillä niin mieti, että mitä tuli tehtyä, vaan mitä jäi niin tekemättä. Niin, että kaikki vaan mahdollisimman paljon. Antakaa mulle niitä tapahtumia. Ja se on Joalin Loukamaa. Ja nyt täytyy sanoa, että en mä tiedä, onko tämä nyt paha juttu, mutta mä en tiedä, kuka on Joalin Loukamaa. Ensimmäinen reaktio nyt ainakin, että nätti nuori nainen.
Veikkaisin joku ehkä 20-vuotias voisi suunnilleen olla. Ei ainakaan hirveästi vanhempi. Todennäköisesti joku somettaja tai vastaava. Ehkä, jos mun täytyy alusta valita, niin se olisi varmaan TikTok. TikTok se varmaan olisi, koska mulla ei ole ainakaan muualla tullut vastaan ja TikTokia en käytä. Tosiaan veikkaan, että jotain TikTok-sisältöä nuorisolle tekee, eli semmoista sisältöä, mitä mä en välttämättä ehkä kuluta. En mä nyt usko mitään semmoisia tanssivideoita, vaan ehkä jotain semmosia huumoripätkiä. Ja ehkä enemmän naisyleisölle kuin miesyleisölle. Ei ainakaan perussuomalaisia äänestä. Ja no tästä nyt ei kauheasti vaatetusta näy, mutta ainakin tosi siisti ulkoinen olemus. Ei varmasti missään sillan alla asu. Aika kevyet meikit, jos meikkiä laikaa, mulla on aika huonot silmät. Eli luonnon kaunis. Ja ei mitkään shokkivärihiukset, eli en tiedä onko edes värjätty vai onko ihan omat hiukset. Huolitellut kulmakarvat, eli pitää selkeästi huolta ulkonäöstään. Mä veikkaan, että ei mikään kauhean bilehillä kuitenkaan. Semmonen, joka jos ottaa, niin ottaa sivistyneesti, mutta ei ole semmonen superpudottaja, että 2 viinapullosta samaan aikaan, vaan pikemminkin semmonen sivistynyt siiderin litkiä. Ehkä shotti siellä täällä, jos nyt hulluksi mennään. Wow! Okei, on kyllä 20-vuotias tasan. Se oli ihan hyvin arvattu. Joo. Heinäkuussa täytin 20. Kyllä mä käytän TikTokia, mutta mä oon tanssija ollut koko elämäni. Sitä kautta vähän niinku... No tää on vähän outoa, koska mä oon tällä hetkellä vähän niin kuin artisti, muusikko, mä teen musiikkia. Mutta mulla ei ole mitään ulkona vielä. Eli tällä hetkellä mä oon vähän niinku somettaja. So, sä olit silleen oikees. Mutta siis mä muutin pois Suomesta, kun mä olin 3-vuotias. Mä asuin Meksikossa viimeiset 9 vuotta, niin sieltä mä pääsin semmoiseen maailmanlaajuiseen bändiin, jonka nimi on Now United, jossa on 18 ihmistä, kaikki eri maista, niin mä edustin niinku Suomea siinä. Me siis tehtiin musiikkia ja oltiin kiertueella ja tanssittiin ja laulettiin ja silleen. Mä oon nyt vuosi sitten muuttanut Suomeen, alkanut tekemään vähän omia juttuja kanssa. Niin kyllä mä oon tällä hetkellä somettaja, mutta se mun juttu on niinku ollut tanssi ja artistiuus. Mitä muuta sä sanoit? Niin, tää biletys. Joo, niin sekin. Kyllä. Ja sit se tykkään pitää huolta itsestäni erittäin paljon. Ja se biletys oli aika spot on. No niin, ei se sit ihan penkin alla mennyt. Ei, aika hyvä. Paitsi se TikTok-juttu. Joo. Oliko se tämä fun? Okei, mä en löytänyt sen profiilin, mä löysin jonkun funny-sivun. Tossa tagattu. Mentaalissavuke. Okei. Juontaja ja toimittaja. Eli hyvä puhumaan. 27-vuotias. Okei, se näyttikin siltä. Täällä on tyttöystävä. Tyylikäs pari. Söpöt. Okei, tyttöystävä. Aha, joo. Selkeästi tyttöystävä. Söpökuva. Ihana. Okei, mua alkaa kyllä niinku kiinnostaa, mitä hän tekee. Mä haluaisin katsoa jotain videoita. Mitä tarkoittaa TLDR? Okei, eli nämä on selkeästi tämmöisiä kommentointivideoita, missä vähän niin kuin reagoi ja selittää, keskustelee eri aiheista. Ensimmäisen vankeustuomionsa hän sai jo vuonna 1946 varkauksista. Ihan uutisääni. Kauan ennen sitä. Mä haluaisin tietää, puhuuko Aleksi. Mä oon aika varma, että ei, mutta olisi kiva niinku. Se olisi tosi hauska, jos Aleksi puhuisi oikeasti elämässäkin tälleen. Mikä on viimeisin asia, johon Pariisi on käyttänyt yli 500 €? Mä voisin veikata vaan, että ehkä niinku kuvaustarvikkeisiin, mikkiin, kameraan, valoihin. Katsotaan sitten Google auki. Joalin... Ai malli! Okei, no on ainakin. Ja hei, mä arvasin, että 20 vuotta ja ikä on 20 vuotta, eli mulla meni ikä täysin oikein. Suomalainen malli, laulaja ja tanssija, Now United -yhtyeen Suomea edustava jäsen. Siis onks tää nyt sama nainen? 3,6 miljoonaa seuraajaa! Mitä? Onko tää nyt sama? Onko tää nyt sama tyyppi, hei? Kyllä se nyt näyttää. Herran tähden, ja mä en oo...
Anteeksi, nyt mulla on vähän niinku, anteeksi, että mä en oo kuullut susta. Mä en tuolla mallimaailmoissa kauheasti pyöri. Mä sanoin, että se on hotelliviikonloppu, mikä on, kun meillä oli tää kysymys tästä, mihin pari on käyttänyt yli 500 €. Mä veikkaan, että se on hotelliviikonloppu. Eli joku vähän syöty kaviaaria ja muutaman lasi skumppaa. Okei. Oi herra. Miksi mä lukee, että mä oon malli? En mä kyllä malli oo, tai periaatteessa. Mut joo, mihin sä oot käyttänyt? Viimeksi meni äänentoistoon. Että tommosen ihan hemmetin ison soundbarin ostin. Toi ei ollut todellakaan huono veikkaus toi kamerakalusto, mutta olen Yleisradion tosiaan toimittaja, niin Ylehän niin hoitaa nämä hommat. Okei, niin, mutta ei ollut kuitenkaan kaukana. Ei, että kuitenkin elektroniikkaa, niin, olisi voinut kauemmaskin mennä. Mä muutin omaa kämppää vähän aikaa sitten, niin Ikeassa meni noin 700 €. Oho, niin, onhan kun on Ikea-reissa. Hotelli... Söitkö Ikeassa lihapullia? Totta kai. No niin, siis sehän nyt on melkein niinku pakollinen. Mutta joo, hauska juttu, siis on nytkin samassa hotellissa kuin missä se kuva, mitä sä veikkasit, niin mulla on yhteistyö, niin en ihan maksa huoneesta. No niin, ymmärtää. Eri lahja. Mä asun siis Turussa. Niin kun mä oon Helsingissä, niin mä asun täällä hotellissa. Okei, no miltä mä asuttu niinku hotellissa? Siis asutko sä niinku pitkiä aikoja yleensä hotellissa? No mä oon niinku 2-3 päivää viikosta varmaan Helsingissä yleensä, maks joku viikko. Niin en mä niinku sen pidempään, mutta sit koska mä oon tottunut, mä 3 vuotta elämästäni niin oon vähän niinku asunut, tiedätkö, kiertueella. Siihen on vähän niinku tottunut, siihen matkalaukkuelämään. Joo, meillä oli tuossa 2016, niin meillä oli semmoinen kesäkiertue, niin elettiin 1,5 kuukautta hotellissa. Kyllä se alkoi jossain kohtaa, alkoi tulla ikävästä omaakin sänkyä kyllä. Että. Kyllä se oma koti ja se kotiruoka ja kaikki on vaan niin, se on niin ihanaa. Joo, sun arvaus oli huomattavasti lähempänä totuutta. Mun suurin osa rahoista menee varmaan videopelien mikrotransaktioihin tai johonkin tällaiseen niin turhaan shitiin. Että itse asiassa kaikkein suurin, jos mun kuukauden niin menot laitettaisiin, jos se nyt vuokraa lasketaan, se olisi varmaan toi Voltti. Että mä oon todella huono tekee itse safkaa. Se on vaan niin jotenkin maailman helpointa, että 3 näppäystä ja sieltä tulee se perustilaus. Kiitos, 30 minuuttia se on ovella ja turpa kiinni. Ei tarvi siis edes kalsareita pukea jalkaan nykyään, kun nehän jättää sen tuohon oven taakse. Niin ei tarvi edes nähdä ketään. Se on ihan täydellistä. Siis jos jotain hyvää koronassa on se, että volttikuskit ei enää, niitä ei tarvitse tavata. Olipa kauheasti sanottu, mutta en mä halua nähdä ketään ylimääräistä. Ei, mutta mä ymmärrän, varsinkin kun on siellä omassa kodissa mukava olo, niin et sä haluat, että ketään random tyyppi tulee sinne, ja sitten sä joudut käymään semmoista, ymmärrän. Mulla menee kyllä mun shoppailuun jonkun verran. Mä sanoisin, että eniten kyllä tällä hetkellä menee ruokaan, vuokraan ja bensaan, tai silleen tämmöiset perusjutut. Joo, no voin kertoa, että mun pankkitilini on aika pahasti miinuksella, että tuossa pari vuotta sitten niin pankista soitteli joku jätkä, että onkos pankkiasiat kunnossa. Ja mä sanoin, että itse asiassa muuten, mutta voisin tuon luottokortin ottaa. Ja ei mitään, se hoiti mulle sitten luottokortin. Ja se luottokortti, kun tuli tuossa postissa, mä otin sen mun käteen, räpäytin mun silmiä ja se oli tapissa. Se oli tapissa nopeammin, kun mä kerkäsin kissaa sanomaan. Ja siitä lähtien se on ollut tapissa. Ja nyt tuossa eilen, niin mä ajattelin, että nyt Aleksi astuu uuteen aikaan. Mä tilasin aikaisemmin pelkän debitkortin, sen, missä ei ole sitä luottoominaisuutta. Niin se debittikortti tuli, niin samana päivänä mä leikkasin sen luottokorttini kahtia ja totesin, että nyt loppuu tää luottopelleily. No niin. Nyt ollaan siirrytty uuteen aikaan. Toi on hyvä. Mulla kävi vähän sama silloin, varsinkin kun eli sitä kiertueelämää eikä ollut koskaan kotona. Ja sitten oli tietenkin, kun oli uudessa paikassa, niin halusi aina mennä katsoa, mitä siellä on, ja syömään ja shoppailemaan ja bla bla bla. Niin kyllä pari kertaa joutui äitillekin valehtelemaan, että kortti oli käytetty jossain, että mä en ollut käyttänyt sitä, kun siellä oli jotain tonnin reppuja ja kaikkea semmoista. Tonnin reppu? Mitä tonnin reppu tekee, mitä 100 € reppu ei tee? On hieno, siinä lukee Gucci. Jos ei sitä tiedä, niin sitä ei vaan tiedä. Ei, mutta se oli tietysti, nuori Joalin oli sillä, että kerrankin saa omaa rahaa sillä, että pystyy käyttämään. Ja
yhtäkkiä onkin niinku rahaa kaikkiin merkkivaatteisiin ja sillä, niin totta kai oli pakko heittää mennä. No on kai se nyt. Kyllä mä nyt oon oppinut. Mä sanoisin, että vaikka Joelin ajaisi 200 kilsaa tunnissa 40 alueella ja poliisit pysäyttäisi, niin Joelini ei tarvitsisi muuta kuin sanoa, anteeksi, on todella pahoillani, antaa semmonen kaunis hymy, niin se olisi siinä. Eli Joelin ei todellakaan ole ollut ongelmissa poliisin kanssa. Mä veikkaan, että on. Mä en tiedä miksi, mä en tiedä sitä syytä, mutta sanon, että on. Ehkä ylinopeus? On saanut sakot punaisia päin ajamisesta. Ja sitten alaikäisenä niin tuli porilaisessa puistossa maisteltua alkoholipitoisia juomia ja siihen sitten poliisisedät tuli paikan päälle kysymään, että te ette nyt näytä ihan sen ikäisiltä, että tämä touhu olisi ok ja siitäkin tuli sitten pienet rapsut, mutta ei nyt sen ihmeellisempiä, että joo, kerran mopolla punaisia päin ja sitten alaikäisenä kaljan kittaamisesta. Ja siinä kävi vielä semmoinen juttu, että kun ne poliisit puhutteli meitä, niin joku Dena, siis kun mä jätin ne juomani sit siihen ja menin puhun niille poliisille, joku Dena käänsi ne mun juomat. Mutta sitten mä ajattelin sillä lailla, että noi poliisit olisi kuitenkin käskenyt kaataa ne pois. Niin. Ehkä se oli parempi sitten, että tämä Dena sai niin ne, että ne meni edes johonkin hyötykäyttöön, ettei niitä tarvinnut maahan kaataa. Ok. Mutta kerran pysäytettiin kyllä liikenteessä, koska mä ajoin Helsingissä varmaan jotain ekaa kertaa. Ja siis mä olin just saanut ajokortin ja auton. Mä ajoin niinku suojatien yli ilman, että mä pysähdyin, vaikka toinen auto oli niinku jarruttanut vähän. Ei sieltä kyllä tullut mitään ihmisiä, niin sitten mä vaan menin. Mutta sitten poliisi pysäytti ja oli silleen, että no niin, että pääset nyt varoituksella pois, mutta no niin, hymy toimii ihan hyvin, niin kuin sanoin. Että sä pääset varoituksella. Mutta mä olin kanssa saanut joku kuukausi sitä ajokortin, niin ne oli silleen, että okei, että ymmärrettävää. Mutta mä oon kyllä parkkisakkoja saanut paljon, tosi paljon. Ehkä mikä vähän liikaakin. Mikä siinä parkkeeraamisessa on niin haastavaa? Siis, siellä missä mä asun Turussa, niin siellä meillä ei ole mitään parkkipaikkoja, vaan mun pitää aina jättää se johonkin kadun varteen. Ja sitten välillä ei ole paikkoja, mä joudun jättää johonkin vähän väärään paikkaan ja sitten siellä lukee jotain, että 2 tuntia ja sitten mä jätän se koko yöksi ja sitten aamulla en herääkään tarpeeksi aikaisin siirtää, niin sitten siellä on sakkoja. Mutta myös kerran mä olin jättänyt sen silleen, että sitten oli niinku ton verran sen niinku portin edessä, mistä palokunta ja nää niinku pitää päästä sisään ja ulos. Niin mä heräsin poliisin soittoon, että tuu siirtää tää auto. Ja enkä saanut sakkoa siitä. En saanut sakkoa. Ei siitäkään sakkoa. Ei, mutta ne huomautti, että mulla oli ilmat lähtenyt renkaasta, niin se rengas oli sille jotenkin avattu. Se ei ollut mitenkään pohki tai mitään, se oli avattu. Mä en tiedä, oliko se poliisi vai oliko se joku muu. Mutta ilmat oli lähtenyt renkaasta pois. Mä en tiedä. Mutta joo, se oli sunnuntai-aamu, kello oli jotain 8. Olin juonut pari siideriä viime iltana, niin se oli aikamoinen herätys kyllä. Poliisi soittaa, sitten mä papisin siellä ratissa. Mikä siinä? No, mutta aika vähällä ollaan noiden poliisien kanssa selvittyä. Jep. Varmaan matkustaisi johonkin lämpimään tyttöystävän kanssa. Tai muutenkin vaan viettäispäivän tyttöystävän kanssa. Mä veikkaan, että se olisi jonkun hänellä on varmasti, kun hän nyt malli on, niin hänellä on varmasti joku niinku idoli. Niin jos hän pääsisi idolinsa kanssa tekemään niinku photoshootin, niin se olisi varmasti semmonen, mistä hän tykkäisi. No täytyy aloittaa, että mä en ole yhtään matkailija-ihminen, että se meni vähän niinku siis penkin alle. Joo, siis siis mulle riittää niinku Viron risteily ja pullo viinaa, niin siinä on mun matkailu, niinku ihan siis onhan mä nyt käynyt niinku ympäri ja ämpäri, mutta se ei ole mikään niinku semmoinen iso juttu mulle. Mä en ole ikinä niinku elämässäni ehdottanut kenellekään, että hei lähetäänkö, vaan mulle ollaan ehdotettu, että hei tuu nyt please niinku mukaan. Niin, vitsi, mä ajattelin, että sä oot just niin semmonen, joka lähtenyt kiertämään jotain Aasian reppuselässä ja silleen. Joo, eikö. Not me. Wow. Mut varmaan viettäisit kuitenkin päivän tyttöystävän kanssa jossain. No varmasti hän siinä mukana olisi. Että... Kuulosti ihan siistiltä toi sun idea, mutta ei ole ehkä semmonen unelma. Että varmaan menisin johonkin mökille. Tai johonkin vaan rentoutuu, tiedätkö, puhelin pois ja perhe ja
poikaystävä siinä vieressä. Niin No paljon tietysti. Kyllä. No niin, ihan pakollinen. Ei niinku kauhean räjähtävä, että aika tommonen easy niinku mökkiviikonloppu. Että. No tiedätkö, kun on sillä semi-kiireinen elämä, niin tommoista niinku kaipaa. Tai sillä just se, mitä sanoit, että mallin kuvaukset, niin kyllä mä semmosia tuun tekemään tulevaisuudessa. Ei mun nyt tarvii. Et se on niinku basic. Se on basic. Tulee olemaan. Oho, no niin. No täällä ei kyllä näy sellaisia kuvia, mitkä olisi niinku rumia tai semmosia läpällä otettuja. Niinku semmosia tai jotain kännikuvia tai semmosia. Että se vois ehkä vähän olla, että niinku nämä kaikki kuvat on todella hyviä. Niin ehkä sen puolesta voisi ajatella, että ehkä hän ei halua näyttää itseään muuta kuin niinku vaan tosi hyvän näköisenä. En tiedä. Mutta toisaalta sit jos olisi jossain Snapissa, niin siellä ehkä tulisi sitten niinku muutakin vastaan. Musta tuntuu, että ei. Aleksi vaikuttaa tosi rohkealta tyypiltä. Ja siltä, että sitä ei oikein kiinnosta muiden mielipiteet. Että hän tekee mitä haluaa, nauttii elämästä. Kaunis tyttöystävä. En usko. Ja sitten vielä lukee Miracle Man kädessä. En usko, että tämmöinen ihminen oikein miettii muiden mielipiteitä tai tuntee häpeää. No se meni kyllä ihan niinku suoraan niinku nappiin, että mun niinku juuret, tosiaan kun sanoin, on YouTubessa ja tosiaan niinku Mentaalisavuke nimellä tein YouTubea ja se koko kanava perustui siihen, että mä haistatin kaikille niinku veet. Et niinku sen kanavan idea oli niinku ärsyttää ja olla niinku in your face ja sellainen, että niinku se meininki oli vähän se niinku, että puolet rakasti ja puolet vihas. Mutta enemmän mä tykkäsin siitä yleisöstä, joka vihas, koska että jos mä sain jonkun suuttumaan mun sisällöllä, niin mulla tuli semmoinen olo, että mä olen koskettanut tätä ihmistä. Mä ymmärrän toi ihan täysin. Mua ei kyllä yhtään kiinnosta kenenkään mielipiteet. Vaikkei siellä on rumaa kontenttia siellä mun IG:ssä ja silleen, niin mä kyllä ihan storyin oon niinku itkenyt ja huutanut ja kaikkea semmoista, että mulla on niinku aika sama, mitä sinne tulee, mutta totta kai feedi sit haluaa, että se näyttää kivalta ja sillä. Ja sit eihän sillä voi mitään, jos on näin hyvän näköinen, niin totta kai pitää, tietsä, no. Mutta sitten taas mulla on se, että koska mun yleisö on aika nuorta ja tietsä, edustanut niinku Suomea tämmöisessä kansainvälisessä bändissä, jonka manageri tai se ihminen, joka sen on luonut myös Spice Girlsit ja silleen, että se on aika semmoinen arvostettu. Oikeasti. Niin sitten ei ole ihan silleen, että mä en voi tehdä silleen mitä vaan tai olla silleen, tostakin mä varmaan nyt saa jotain sanomista, mutta joo. No mä voin lähteä samaan Kiitos, en jäänyt yksin. Mut siis niin, ei silleen kiinnosta, mutta totta kai mä tykkään pitää mun imagon aika silleen siistinä, kliininä ja niin. On tolleenkin vaikka maailman niin kuin simppelin IG ja kaikkialla vahimeilen ja on kilttiä silleen, niin silti tulee kyllä, on tullut aikamoista kommenttia. Että se on niin hauska, että siis ei ole mitään tässä elämässä, mitä sä voit tehdä, että ihmiset ei niin kuin vihais. Et kaikki vaan aina löytää jonkun asian, mistä ne ei tykkää, ja sitten se on pakko tulla kertoa. Mutta mun mielestä se on jotenkin, niin kuin sanoin, että se on jotenkin hauskaa, että se herättää semmosia tunteja jossain. Että they feel the necessity, että ne tulee silleen, että sä oot ihan paskaa. Aika usein se on sellainen, että ne ihmiset, jotka netissä huutelee, että vedäpä itsesi hirteen, niin sitten kun ne niin tapaa mut livenä, niin ne on silloin, että enpä sinä oletkin ihan erilainen, oho, oletkin hyvä jätkä. Ja sellainen, no mitäpä luulit, jos mulla on tommonen niinku, siis niinku, varsinkin niinku Mentaalisavuke ajoilta, niin siis Mentaalisavukehan oli ihan niinku täys hahmo, vähän niinku kirjoitettu hahmo, että en mä niinku oikeassa elämässä ole samanlainen, mitä mä niillä videoilla oli, ja se tuli niinku monelle, mitä mä pidin niinku itsestäänselvyytenä, että jengi tajuu, että on niinku roolihahmo, niin se tuli niinku se on aika tosi monelle yllätyksenä. Se on just, kun ihmiset luulee, että se mitä ne näkee ja mitä ne ajattelee susta, niin se on just se, mitä sä oot. Ei ne tajuu, niinku, että siis joo. Se on vaan niin jännää just tutustua uusiin ihmisiin ja jutella niiden kanssa, ja sitten ne on sun silleen, että sä oot kyllä ihan erilainen kuin mitä mä luulin. Että sä oot oikeasti ihan fiksu, silleen, kiitos. Ei silti, en nyt mitään name droppaa, mutta oon mä nähnyt semmoisiakin tyyppejä, jotka sit on
oikeassa elämässä ihan samanlaisia niin törkyturpia, mitä ne on somessakin, että tulee nyt parikin mieleen, mutta... Tai sitten just toisinpäin, että somessa vaikuttaa mukavalta, mutta sitten oikeassa elämässä ei olekaan. No nimenomaan. Mulla tuli vaan tasa yksi meemi mieleen, mutta siinä se on. Himo laski Homer. No niin, siinä oli paras meemi, minkä mä keksin tähän. Eli Himo laski Homer. Siis toi on siis niinku, mä menin ihan lukkoon tästä kysymyksestä ja sit kun toi video pyöri, mä olin sellainen, että nyt vaan eka meemi, mikä tulee mieleen, sit mä oon Himo laski Homer. Mä oon, no okei, pistetään se, ettei se näyttäisi tyhmältä, että mennään siihen niinku ikuisuudeksi miettimään. Mut joo, ei kyllä, en todellakaan. Ehkä nyt jos saisin valita, niin ottaisin tuolta, mikä se on, vain muija jutut IG:stä jonkun hauskan poikaystävä-meemin tai jonkun, mutta... Okei. Siis kun mä oon jotenkin tosi huono tämmöisten meemien kanssa. Mä oon enemmän Vine-tyyppejä. Mä en tiedä, että sä oot kattonut Vineja. Eihän sitä oo enää, ei kai. Ei niin, mut sen tyyppisiä tykkään. Ja tiedät sä, niin mä olin eka niinku miettimässä, että joku semmonen, ja sit mulla oli ihan sikakauan, mun lähti kamerakin pois päältä, sen takia tuossa oli vaan toi kuva. Sitten mä vaan menin katsoa, että ketä sä seuraat, että onko siellä jotain meme-sivuja, ja sitten mä menin johonkin sinne, ja sitten mä etin sieltä jonkun hyvän ja pistin vaan ton. Mut mä rakastan myös tommosia memejä, että siinä ei ole periaatteessa mitään tekstiä tai semmoista, että se on vaan tommonen kuva, minkä kaikki niinku tietää, tai sillä, tiedätkö, kun on just se joku lapsi, joka on tälleen, ja sitten siellä on se tulipalo takana tai jotain. Joo. Niinku tommoset jutut, ne on hauskoja, koska kaikki vähän niinku tuntee ne, ja ne on silleen... Mennään ton Facebookiin, katsotaan. Okei, no nyt täältä löytyy tämmönen video, missä hän on ehkä vähän väsähtäneemmän näköinen, tommonen vähän niinku aamuisen oloinen. Minkälainen elämänkatsomus parilla se on? Mä väitän, että hän on kovin elämän niinku iloinen, niinku että nauttii siitä mitä tekee ja tykkää olla esillä ja vaikuttaa omalla positiivisuudellaan muiden elämään positiivisesti. Musta tuntuu, että hän on aika avoin asioille. Hän ei silleen ota liikaa stressiä mistään. Tekee paljon töitä, pitää huolta siitä, että työt tulee tehtyä kunnolla. Pitää huolta tyttöystävästään, viettää hänen kanssa aikaa. Ja varmaan just tärkeintä elämästä tällä hetkellä on parisuhde ja työt ja ystävät. Myös perhe ehkä. Taisi olla joku pieni koirakin. Hänellä ei ole kiirettä mihinkään. Ja joo, ei stressaa. Silloin voidaan aloittaa, että koira ei valitettavasti ole oma, vaan se oli kaverin koira Pumpuli, minkä varmaan näit siellä. Mutta se meni kyllä oikein, että siis elämä nyt pyörii parisuhteen ja töiden ympärillä. Ja sitä mä en kyllä voi sanoa, että mä paljon töitä tekisin, mutta kyllä mä sen verran mitä teen, niin ne mä teen kyllä kunnolla, ainakin omasta mielestä. Hyvä, nice. Ja silti se vaikuttaakin, että sä oot semmonen, että sä et halua pistää mitään niinku okta ulos, vaan että haluat just, että kaikki on niinku... Ja sit kun sulla on toi niin tommonen persona, mä katsoin pari sun YouTube-videoa, niin se oli ihan siistiä, että sä niinku haluat tehdä sen kunnolla silleen. Vaikutat erittäin rohkealta kamera edessä. Mut joo, mitä sä sanoit musta? Niin, no siis kaikki oli aika spot on. Tai silleen, kyllä mä oon aika semmoisessa elämänvaiheessa, että mä vaan niinku nautin kaikesta, mitä mä teen. Ja en mä tiedä, mun aivoissa tapahtui jotain varmaan niinku puoli vuotta sitten tai vuosi sitten, että mä en vaan enää niinku, negatiivisuus ei vaan ole asia mun elämässä enää. Kaikki vaan tapahtuu jostain syystä ja tiedätkö, silleen, en mä tiedä. Mä vaan yritän nauttia mahdollisimman paljon elämästä ja kaikki pyörii tosiaan töiden, perheen ja parisuhteen ympärillä. Mitä mun kuvalle tapahtuu? Mä katsoin kanssa samaa, että siellä on nyt joku myrsky. Joo, voisit niinku semmoisen 5% lainata mulle, sit olisi kohdillaan. Se on vaan jotenkin, tiedätkö, kun on vaan hyväksynyt sen, että mä en vaan voi asioille mitään. Ja jos voin, niin sit mä teen niitä jotain välille jaksaa sillä, niin en mä tiedä. Mä vaan yritän elää päivä kerrallaan ja nauttia kaikesta, mitä tulee. Koska on kuitenkin erittäin hyvä elämä. Ja sitten mä mietin silleen niin kuin jolle, eli minua 16-vuotiaana, kun oli silleen, että mitä tästä elämästä nyt tulee, että mä en jaksa tätä enää ja kaikkea hirveätä ja silleen, niin miettii, niin kuin, että miltä mun elämä näyttää niin kuin sen silmistä katsottuna, niin mä tiedän, jotenkin arvostaa vaan kaikkea paljon enemmän. Niin koet olevasi hyvässä paikassa. Todellakin. Siis mä olin just viikon mökillä tekemässä musiikkia
niin kauniit maisemat ja niin kuin vaan ihanaa. Ja silleen, mulla tuli pari kertaa itku siellä. Mä vaan katsoin ikkunasta ulos silleen, että vitsi, että niin kuin Jaali muutama vuosi sitten ei olisi koskaan uskonut, että se elämä olisi tämmöistä. Niin en mä tiedä. Jotenkin vaan on pakottanut itsensä vaan niin kuin, tiedätkö, arvostaa vaan kaikkea ja niin kuin aina näkee asiat sillä positiivisella puolella. Ihanaa, siis sydäntä lämmittää kuulla täältä. Käy, varmasti. Ja pelaa jotain Clash of Clansia varmaan. Anteeksi. Ai, 100% varmasti. Siis mä en edes usko, että semmosia ihmisiä on olemassa, jotka ei muka kävisi pöntöllä puhelin kädessä. Eli Joalin, sä varmaan katotkin tätä pöntöltä, tätä videota. Okei. En nyt ihan katsonut sitä videopöntöltä, mutta joo, kyllä se yleensä on mukana. Yleensä se on toi vanha kunnon ylilauta, mitä siellä pöntöllä selataan, tai Redditti, mutta Clash of Clansia en ole kyllä ikinä pelannut, enkä oikein mitään muitakaan mobiilipelejä, että tuolla PC:llä tulee sitten grindattua ties mitä, mutta joo, mobiilipeli-ihmisiä en oo. Se olisi, mä koen olevani ehkä vähän liian vanha niin, mutta joo. Mun isäpuoli, joka on noin 40-vuotias, niin hän pelaa pleikkaa ja hän pelaa vessassa pelejä, kun hän on siellä. Niin ajattelin vaan, että se on semmoinen general, tietsä, oikein juttu. Joo. No mä uskon, että täällä lukee, että hän on ainakin asunut Meksikossa. Siis Suomen eniten Instagram-seuraajia ja mä en tiennyt kenestä on kyse. Tää on ihan sikanoloa. What? Oh my god. Robin Pakkalenin Benefits-kappaleen musiikkivideolla. Lights Up musiikkivideolla. Wow. Tää on nyt vähän noloa, että mä sain tämmösen 3,6 miltsin tilin ja se ja Loukamaan joutuu kattelemaan mun perseilyakkontteja. Ei hemmetti. Mut mitä hän tekis presidenttinä? Varmaan pyrkis tuomaan kansan yhteen. Eli koittais saada siis ajais varmasti tasa-arvoa. Tasa-arvo uskon, että olisi hänelle erittäin tärkeä asia. En mä tiedä, varmaan pidentäis baarien aukioloaikaa. Anteeksi. Ei, toi oli just loistava sillä. Viinat ruokakauppaa, baarit auki 247. Siinä on ensimmäinen asia, mitä no ehkä ei nyt ensimmäinen, mutta kyllä tuossa olisi kyllä yksi, että vapauttaisin varmaan, kun meillä on tää 12 tunnin alkoholilaki, niin sen varmaan poistaisin. Mä en ole henkilökohtaisesti oikein sitä ikinä ymmärtänyt. Näin nyt Yleisradion toimittajana en kauheasti tämmöistä politiikkaa saisi puhua, mutta joo, 12 tunnin alkoholilakia en ole ikinä oikein ymmärtänyt. Ehkä joku fiksummin voisi mulle selittää, että mikä se pointti siinä on, mutta eikä nyt eka asia, mitä ajaisin, mutta kyllä se siellä listalla olisi jossain kohtaa. Hyvä. No mikä sitten taisi olisi semmoinen asia, mitä sä tekisit? No vähän samaa tyyliä, mitä mä annoin sun vastauksessa, että mun mielestä olisi tärkeää, että ei muodostuisi yhteiskunnan sisällä semmoisia kuppikuntia, että on noi ja on me, vaan että olisi pelkästään me. Koska silloin, jos me puhalletaan kaikki yhteen hiileen eikä 20 eri hiileen, niin se lämpö on paljon kovempi. Niin, niin se olisi aika tärkeä juttu. Mun mielestä sä olit aika spot on, tai silleen, mä en nyt ihan muista, miten mä saatoin tollon sanoa, mutta kyllä toi on aika lailla silleen, varsinkin nyt kun on nämä kaikki, tai siis onhan nyt pitkään ollut, mutta kun oli esim. Toi tilanne, että ihmiset joutuu lähteä omasta maastaan pois ja silleen, niin just se, että täällä oltaisiin enemmän silleen, otettaisiin ne vastaan mukavammin ja silleen, niin sitä kyllä muuttaisin täällä. Ja sitten just, tiedätkö, kun on asunut Meksikossa, missä kaikki on ihan silleen, tiedätkö, että on ylirikkaita ja sitten ihmisiä, jotka nukkuu kadulla ja silleen, että täällä sitä ei taas niin paljon näe. Niin sitten mä yrittäisin silleen just, mä tiedän, vaan parantaa maailmaa, että voimme kaikki asua ihanassa, kauniissa, tasa-arvoisessa paikassa. Nimenomaan. Hyvä puhe. Kiitos. Tällä eduskuntaa sitten seuraavissa vaaleissa. Paha kysymys. Onkohan täällä mitään missään?
Katsotaan, ketä se seuraa. 99, okei, ei vaikea. Mulla on vähän semmoinen fiilis, että se olisi varmaan joku suomalainen artisti. Siis eikö täällä ole yhtäkään artistia? Mä en tiedä, mutta mä en myöskään tunne niin paljon suomalaisia artisteja, mutta mä veikkaan, että suomalainen miesartisti, räppäri, ei näitä uudempia, vaan vähän vanhempia, joku semmoinen 30-vuotias, 30-40. Mä aion heittää ihan arvauksena, että se olisi Lady Gaga. Lady Gaga, sitä mä veikkaan. Noista kuvista on aika vaikea päätellä. No, Okay. Ei tule kyllä paljon kuunneltu Lady Gagaa. Ei niinku yhtään. Et arvostan hieno esiintyjä, hieno ihminen, mutta en kuuntele paljon Lady Gagaa. Mä oon enemmän, tykkään vähän niinku oudommasta musiikista. Ja mä kuulen tosi paljon reggaetonia, eli tämmöistä lattarimusiikkia. Ja räppiä aika paljon. Ja joo. Entä sä? Alright. 10 pisteen vihja siellä IG-feedissä, minkä sä huomasitkin, mutta aika mahdoton tietää, jos ei tiedä, mutta se Miracle Man tatuointi, niin se on siis kappale. Ja se on semmoisen artistin kuin Oliver Tree, niin biisi, ja siis mun lempibiisi ja lempi niinku solo-artisti, niin se varmaan, siinä on vaan se, että hänellä ei ole ihan hirveästi niinku musiikkia, että sen puolesta mä valitsisin ehkä jonkun Lasten hautausmaan, mikä on sitten julkaissut niinku useita levyjä, että jos niinku sitä yhtä pitäisi kuunnella, niin sitten olisi vähän niinku enemmän sitä kuunneltavaa. Mulla on joko Georgia Smith tai sitten joku Kanye tai joku tämmönen. Oho, Kanyelle peukut ehdottomasti. Et mä yritän pysytellä kuitenkin sen jonkun verran niinku popista poissa. En ihan niin paljon kuuntele, mitä radiossa mihin genreen sä sit niinku sun omat biisit laittaisit? No, mulla on aika paljon kaikkea nyt. Mä oon niinku testaillut kaikkea, mutta siis mä lähdin vähän sillä, että mä haluan tehdä tämmösen niinku lattari Nordic mixture, tiedätkö, silleen, että mulla on niinku semmoista semmoista niinku reggaeton beattiä siellä ja mä laulan tosi paljon espanjaksi, mutta sit vähän yhdistää siihen semmoista niinku Billie Eilish-vibaa, että se on vähän semmonen depressed reggaeton. En mä tiedä, mutta mä tein eilen kyllä kans joku semmoisen vähän niinku punk/rock-biisin. Siellä on aika paljon kaikkea, mä en ihan tiedä vielä, mutta vähän rajumpaakin mennään siellä. Mä en ole itse asiassa koskaan puhunut niinku ääneen tämmöistä jutuista. No nyt se on sitten sanottu. Nyt maailma kuulee sitten. Suoraan videolla. Kyllä. Joo, ja sitten se Miracle Man, niin mun piti siitä sanoa, että mä mietin ihan sikapitkään. Mä olin silleen, että tää on varmaan ollut, tiedätkö, joku... Mulla tuli siitäkin just semmoista vibaat, että sä oot tosi heittäytyvä, että tää on varmaan ollut joku semmonen, että joku on ollut, että laita Miracle Man sun käteen, ja sit sä oot ollut silleen, no niin, laitetaan vaan, että se on joku tommonen läppä. Näin nyt niinku parilla lauseella, niin kappale kertoo siis siitä, että ihmeitä ei tapahdu, jos sä et nouse sohvalta. Ja sit siinä on vähän niinku myös taustalla sitä, että kukaan muu ei voi olla sun elämässä ihmemies, paitsi sä niinku ite. Niin jotain tällaista vähän niinku mietitty siinä. Wow. Okei, mun pitää Kenen biisi sanoit, että se oli? Oliver Tree. Okei, mä keksein. Tilattujen vaatteiden palauttaminen takaisin. Eli kun sä joudut pakkaan ja lähet ne takaisin, siinä on kauhea säätö. Mä veikkaan, että Joalin tilaa paljon vaatteita siis kotiin, niin niiden vaatteiden, jotka ei sit sovikkaa, niin niiden palauttaminen, mä veikkaan, että se ärsyttää ihan sikana. Ja sit välissä tulee sillä, että jos ei ole mikään, nyt mä menin vahingossa mun omaa profiili. Mutta jos välissä tulee sillä, että ei edes jaksa palauttaa, niin sitten ne vaan lojuu siellä käyttämättömänä siellä vaatekomerossa. Musta tuntuu, että Aleksin kotona on roskis erikseen monelle asialle. Siellä on kartonki, siellä on biojäte, niin kun ihmiset tulee kylään ja heittää roskat ihan minne sattuu, niin se ärsyttää Aleksia tosi paljon. En tiedä miksi. No täytyy kyllä sanoa, että mä oon semmonen jätkä, joka heittää auton akutkin sekajätteeseen. Kyllä mulla on nyt kun me ollaan puhuttu, niin nyt mulla on ihan eri vibat, mutta jotenkin sä vaikutit niin semmoiselta, että sä luonto ja silleen, niin en mä tiedä. Mutta siinä määrin meni oikein, että jos mun friendit, niin jos ne vaikka syö täällä jotain tai
tai niinku muuten jotain karkkipusseja tai jotain, niin mua kyllä ärsyttää se, että jos ne ei laita niitä roskiin, niinku, että jos ne jättää vaan niinku, sanotaan niin suomeksi niinku paskat perseestään, niin se kyllä mua ärsyttää, kun sit, jos mä oon itse jossain niinku vieraana, niin mä kyllä niinku huolehdin, että mun jälkeeni ei jää mitään niinku sotkua. Just niin. Ei siis ihan sama. Mä vihaan sitä, kun jotenkin saa vielä niinku kutsut jonkun sun luokse tai annat niille sen ja sitten ne tulee sinne ja on ihan silleen, miten sattuu, niin ei kyllä tee mieli kutsua uudestaan. Mut joo, mä oon itse asiassa hauska juttu. Moni varmaan just olettaa, että mä tilaan tosi paljon niinku netistä kaikkea ja shoppailen, mutta mä en kyllä. Mä oon varmaan 3 kertaa elämässäni tilannut netistä jotain kameran ja sitten 2 kertaa jotain muuta. Mä en tiedä, onko mä vaatteita. Oon kerran tilannut vaatteita. No sehän meni siis ihan penkialla. Mä oon tosi huono niinku, netistä tilaamaan. Mä en tiedä, mä tykkään siitä, että mennään livenä paikkoihin ja sillä. Ja no tälleen nyt vaikuttaa, niin jonkun verran myös tulee niin kun lähetettyä vaatteita, tiedätkö, eri brändeiltä. Välillä siellä on juttuja, mitä ei halua käyttää, ja sitten ne just jää lojumaan, koska ei jaksa viedä niitä kirpparille tai palauttaa tai tehdä mitään. Niin siinä olit silleen ihan oikeassa. Mutta mä oon myös tosi semmoinen ihminen, että koska mä oon muuttanut niin paljon, niin mä vihaan, että mulla on ylimääräistä kamaa. Mä oon asunut niinku 22 eri paikassa tai silleen niinku talossa, että vaikka samassa maassa, mutta tiedät, muuttanut monta kertaa niinku paikasta toiseen, niin jotenkin tottunut semmoiseen, että koko ajan kaikki ylimääräinen pitää niinku viedä eteenpäin. Jos olet asunut noin monessa paikassa, niin onko niinku yksikään jäänyt sillä mieleen, että toi oli oikeasti mun koti? Tai niinku että onko joku niinku paikka ollut muita niinku korkeammalla sun sydämessä? Toi on tosi vaikea, koska mä oon ollut niin eri ikäinen, niin eri vaiheessa elämää eri paikoissa. Niissä on ollut niin erilainen se ympäristö ja silleen, kun ihmiset aina kysyy kanssa, että no kumpi, että Meksiko vai Suomi, että kummassa asuisit mieluummin, niin se on niin vaikeaa, koska niissä on molemmissa niin kuin mulle kotoisia asioita ja niin kuin tärkeitä, mutta sitten asioista, mistä mä en tykkää ja silleen, niin, mutta en mä tiedä. Kyllä mä silleen aina kun asun ulkomailla ja tuli Suomeen niin kuin lomalle tai työmatkalta jotain, mä muistan, kun mä kävelin kadulla, mä oon silleen, että tää vaan niin kuin tuntuu kodilta tai silleen, että mä kuulun tänne. Suomalaisuus on niin semmoinen asia, että sitä ei niinku ymmärrä. Sitä ei vaan niinku pysty selittämään. Se on vaan niin semmoinen meidän juttu. Niin vaikka ei ole asunut täällä koko elämää ja silleen, niin kuitenkin se vaan on siellä jossain sisällä. Se vaan tuntuu aina, kun tulee tänne. Mä tunnen samanlaisia tunteita, mutta porilaisuudesta. Että aina kun mä menen Poriin, niin mä oon sellainen, että ihan niin kuin olisi jotenkin helpompi hengittää. Ja sitten kun tuntee niinku kaikki kulmat ja niinku, ei paljon Google Mapsia tarvitse käyttää ja siellä on niinku, sielu lepää niin sanotusti. Porille showtouttia. Hei, aika hyvin tää meni. En edes mitään ihan hirveän noloa. Ehkä se himoläski Homer meni vähän penkin alle, mutta mutta oli just hauskaa. Mä en oikein niinku tiennyt, että mihin mä lähden, niinku, että miten tää tulee menemään. Niin tämä oli erittäin positiivinen kokemus. Tää aikahan meni ihan niinku siivillä ja mulla oli tosi hauskaa kuulla sun olettamuksia, mutta myös kuulla ne, mitä mä olin itse sanonut, koska siitä on aika kauan, kun mä ne tein. Niin tuli vähän yllätyksenä ne omatkin jutut. Ja no, ainahan olisi voinut mennä omalta osalta paremmin, mutta kyllä mä niinku, en nyt ehkä ihan papukaijamerkkiä anna, mutta ihan niinku S suoritettu annan itselleni tästä. Että Heti kun mä kuulin tämän koko konseptin, että eka niinku kommentoidaan ja sitten päästään niinku tälleen kasvatusten niinku juttelemaan niistä jutuista, niin musta se on tosi siistiä, koska kun on jonkun verran sitä seuraajaa somessa kaikkialta eri puolilta maailmaa, niin tulee tosi paljon kommentteja ja olettamuksia ja silleen, niin sit aina niinku tekee mieli, että mennä sillä ja olla silleen, että hei, tekisi mieli vaan olla silleen, niinku päivän niiden ihmisten kanssa ja katsoa, että jos niiden mielipide muuttuu tai silleen, päästä näyttää niinku millainen oikeasti on ja että hei, että noi sun oletukset on ihan väärin musta tai silleen. Mun mielestä tää oli niin siistiä vaan, että pääsin oikeasti juttelemaan jonkun ihmisen kanssa, joka ei tiedä mitään musta ja joka ensimmäinen niinku ajatus musta on vaan se, mitä ne näkee somessa. Ja että sä joudut vielä oikeasti tolleen niinku analysoimaan mua ja miettiä, että millainen mä oon. Niin tää oli vaan tosi mielenkiintoista. Ja en mä tiedä, kyllä mä silleen, kun mä näin sun somen, niin mä ajattelinkin, että kyllä me varmaan tullaan hyvin toimeen. Ja musta se oli hauska, kuinka just erilaisia me ollaan niin kuin silleen somessa. Mutta kuitenkin sit ihmisinä jonkun verran samanlaisia. Tai silleen...
Siis mä vähän niinku, mulla oli semmoinen pieni pelko, että tää saattaa mennä niinku awkwardiksi, että kumpikaan ei oikein osaa sanoa mitään, tai että me oltaisiin jotenkin vähän niinku ihan eri laidoilta niinku somespektrumia, mutta ihan tässä ei ollut vissiin yhtäkään niinku kiusallista hiljaisuutta tässä 1,5 tunnin aikana, niin olen erittäin positiivisesti yllättynyt. Mut hei, tää oli ihan sairaan siistiä. Toivottavasti törmätään vielä myös oikeassa elämässä, ei pelkästään tälleen koneen ääressä. No katsotaan sitten, kun noi baarit aukeaa tästä joskus vielä, niin olen sitten ensi kesän festareilla. Voidaan mennä sitten siiderille. Ehdottomasti. Mä voin tarjota se ekan. Kiitos. Mä voin tarjota sitten ne shotit.